Haastattelussa Olsson parhaana palkittu Tommy Viander. Tommy, tapahtumarikas ottelu. Miltä se pelaajan vinkkelistä tuntuu? No joo, oli kyllä vähän huono lähtömatsi, että ei ollut parhaimmillaan ekaa erässä, vaikka lähdettiinkin johtoasemasta toiseen erään. Sitten puolestaan toisessa erässä parannettiin, mutta puolestaan tilanne kääntyi sitten kaverille siinä. Mutta kyllähän tuo kolmas erä, niin näytettiin kyllä, että ollaan kova joukko tänään ja tällä kaudella, että kyllä siellä saa vastustajat tuota vähän jännittää, kun Olssi tulee vastaan. No, vaikea sanoa, että meillä on hyviä pelaajia ollut kyllä tuossa ryhmässä monta vuotta, mutta se henki on puuttunut, että kyllä toi Kinnusen Ollin lisäys esimerkiksi, niin on kyllä tuntuu, että kaveri ei ole koskaan hiljaa, että ollaan kopissa tai kentällä, niin aina on jotain kerrottavaa tai jotain tsempattavaa, että ihan huikea äijä, mahtavaa, että saatiin remmiä, että on tuonut varmasti lisää tuohon paljon ja muutenkin tuntuu, että jokainen jätkä on nostanut tasoa ja ollaan saatu penkille ääntä ja se lähtee kertautumaan. Niin siinä varmaan ne. No tuossa 6 peliä, 14 sarjapistettä ja 2 viikon maaottelutauolle. Mitä luulet, mitä siellä 2 viikon sisältö on, kun Naumanen rupeaa analysoimaan tätä ottelua? No, eiköhän me tuskimme mitään nyt isoja linjauksia lähdetään tuossa muuttaa, että hyvin on paletti meillä kasassa, niin otetaan pienet kehitettävät jutut mukaan ja lähdetään parantamaan, että ollaan vielä 2 viikon päästä sitten pikkusen parempia, mitä oltiin tänään esimerkiksi. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Olssin Harri Naumanen, kuinka iso voitto tänään oli? Yhtä iso kuin kaikki muutkin, ei sen kummempaa. Ensimmäinen erä tuloksellisesti hyvä, mutta niin kuin Tommikin tuossa sanoi, niin se ei välttämättä ollut semmoinen erä, että valmennus oli hirveän tyytyväinen. Minkälaisia asioita siellä kopissa painotettiin, että toi peli parani, vaikka toki tuloksellisesti toinen erä oli heikko? Joo, se oli sellainen mielenkiintoinen kulku tässä pelissä, että eka erä oli meillä tosi heikko, johdettiin. Toinen erä meni kaverille, mutta me parannettiin siinä. Oikeastaan eka erän jälkeen piti vähän joka osa-alueeseen muistutella perusjutuista. Eniten se puolustaminen siinä, vähän miehet hukkui koko ajan parhailla sektoreilla ja yleensäkin semmoinen pieni hätä oli välillä siinä, että sitä saatiin rauhdettua ja pallonen peli koko pelin aikana sellainen nousujohteellisesti parani, että se nyt oli, en tiedä oliko sitten alku vähän jännitystä pitkästä aikaa kotona pari viikon tauon jälkeen vai mistä johtui, mutta että oli vähän epävarmaa ja ujoa aluksi, mutta että kolmas oli sitten jo semmoista, mitä pitäisi ollakin. Tänään reilu 600 katsojaa. Ei siinä sen kummempi, semmoinen perusrutiinivoittohan tämä nyt oli. Kiitos Harri ja onnea maajoukkueelle. Kiitos.